Moro moro, tässä Muumin Remix ja tänään ränkkäillään vähän muumihahmoja ihan tälleen lonkalta. En oo oikeastaan tehnyt minkäännäköistä suunnitelmaa tätä videon varten. Ihan vaan avasin tän tier-listan täältä netistä ja tältä pohjalta sitten alan jauhamaan ja lennosta kaiken keksin. Ei oo minkäännäköisiä valmiita rakenteita tehtynä. Sen verran inspiraatio tähän sain, kun huomasin tossa herra Zone VD:n video, joka julkaistiin tätä video kuvatessa eilen. Ajattelin, että laitetaan nyt omakin teikki sitten tänne YouTuben puolelle ja pitkästä aikaa jotain tämmöistä vähän erilaista kontenttia. Semmonen huomio, että kaikki teikit, mitä mä tuun tekemään, on nimenomaan tästä Muumilaakson tarinoita sarjasta. Ja vaikka saatan mainita jotain asioita kirjoista tai muista lähteistä, niin ne ei liity tähän mielipiteeseen ollenkaan. Ne on vaan sellaisia huomioita, mitä mä teen. Noniin. Eli ensimmäisenä Tuutikki. Tuutikki on siitä vähän jännä, nyt heti pääsee tähän aiheeseen, että kirjoissa Tuutikki on tosi kiva hahmo ja on aina tykännyt. Mutta tässä Muumilaakson tarinoita sarjassa se ei oikein... Häntä ei oikeastaan niin kuin nähdä tarpeeksi tässä sarjassa, mitä mun mielestä pitäisi. Ja mitä Tuutikin tasoinen hahmo, jolla on vielä paljon niin kuin taustaa jo Tuve Janssonin elämästä, niin olisi ansainnut. Mulla ehkä tämmönen kutina olisi tohon C-hen, että tykkään kyllä, mutta ei ole tarpeeksi esiintymisiä. Mä sanoisin, että tohon nyt ainakin toistaiseksi. No Launo, yhden jakson verran esiintyvä hahmo, joka on kyllä mun mielestä tosi hauska hahmo siinä omassa jaksossaan. Ja tiedän kyllä ihmisiä, jotka ei Launosta oikein välitä, mutta mun mielestä aika hauska. Toisaalta, no sanoisin jopa, että yksi parhaista jaksoista tuolta toisesta sarjasta tää jakso, jossa Launo on, ja se on osittain kyllä, tai suurelta osin Launo ansio. Ehkä laitan myös tonne C-hen, että paljon hauskoja juttuja. No sitten Muumipappa. Väärinhän se olisi olla laittamatta Muumipappa S-ään tai A-han, mitä ehkä nyt miettii vähän. Muumipappa on kyllä, voisin nyt jo sanoa, että top 3 hahmoja koko sarjassa omasta mielestä. Papalla on paljon erilaisia tällaisia tarina-arkkeja koko sarjassa. Ikäkriisiä ja totta kai muistelmat, se on iso osa, joka myös syventää Muumipapan hahmoa paljon. Sillä on hyvät kemiat oikeastaan kaikkiin hahmoihin, vähän erilaiset kemiat, ja sieltä löytyy tätä, että nuoruuden seikkailu haluaa vielä, mutta sitten kuitenkin on tommonen perheen faija, niin ei oikein voi minnekään sitten aina lähteä, kun haluiskaan. Mä haluan kuitenkin varata ton ylimmän tierin 2 hahmolle, jotka on vielä tulossa, joten laitetaan Muumipappa nyt tohon, mutta ehdottomasti parhaita hahmoja koko sarjassa. No sitten Nipsu. Ja Nipsu on hahmona sellainen, että pelaa tosi selkeästi nimenomaan tällaista sivuhahmon roolia. Koko sarjan ajan oikeastaan Nipsulla taitaa tulla niinku omia jaksoja, jotka pohjautuu Nipsun ympärille vasta sitten tässä Bokennikki toisella tuotantokaudella. Ja ne jaksot ei ole niin hyviä, niin sen takia Nipsu on vaikea ränkkää tonne ylös, koska justiinsa tämmönen oikein selvä sivuhahmo. Paljon hauskoja juttuja ja monesti just esimerkiksi Pikku Myyn kanssa hyvää kemiaa, mutta jotenkin Nipsu ei voi laittaa Muumilaakson tarinoita sarjan pohjalta ylemmäs kuin tohon B-hen. Tykkään kyllä tosi paljon, yksi omia lempparihahmoja, mutta ton ylemmäs ei voi laittaa. No sitten Mörkö. Kaikkien lasten pahin painajainen ja myös itseni. Mörkö on vaikea ränkätä, koska loppupeleissä Möröllä ei kuitenkaan ole ihan hirveästi tekemistä koko sarjassa. Muutamia esiintymisiä. Periaatteessa ihan vaan sen perusteella, mitä se edustaa ja millainen hahmo se on ja mitä se on saanut lapsissa aikaan, niin kyllä mä rohkenisin. Mietin sikäli Aata, ja onhan Mörkö ihan omia lempparihahmojakin. Laitan sen nyt tohon Nipsun edelle B-hen, mutta se voi nousta vielä tonne A-han. Mun pitää katsoa, miten tää nyt muodostuu tää lista. No sitten Ninni. 2 jaksossa esiintyy ja sen jälkeen ei nähdä ollenkaan, ja oikeastaan näinkään jaksojen aikana ei koko aikaa Ninniä nähdä. Mä en nyt tarkalleen muista, miten kirjoissa Ninni on muotoiltu sinne, mutta jotenkin mun mielestä Ninni-jaksot jäi vähän piippuun. Ne olisi voinut enemmän käydä läpi, mutta ne on kuitenkin ihan hyviä jaksoja ja erittäin tyydyttäviä sinänsä. Siellä on paljon hyvää ja myös hyvä käsitellä niitä aiheita, mitä Ninni edustaa. Mutta jotenkin
Ninni on kanssa niitä hahmoja, että se olisi voinut tulla takas vielä sit viimeisissä jaksoissa. Vaikka Tuutikin kanssa käymään, mutta tää on kyllä vaikea laittaa. Ei se ehdottomasti ei ole Tuutikkia parempi. Eikä kyllä mun mielestä Launoakaan parempi. Se on ehkä Ninnin hahmo on vähän sellainen, että se ei ole niin muistettava. Mutta ehdottomasti ihan miellyttävä hahmo omasta mielestä kuitenkin. No sitten Pikkumyy, ja kun tuossa aikaisemmin puhuin näistä sarjan parhaista hahmoista, niin pakko laittaa Pikkumyy S:ään ja omasta mielestä mahdollisesti jopa sarjan paras hahmo. Mielestäni Pikkumyy on kirjoitettu tähän sarjaan loistavasti. Sillä on mahtavia, hauskoja heittoja ja tämmöisiä letkautuksia. Se on monissa tilanteissa todella fiksu. Ja myös Pikkumyyn tämmöiset jaksot, missä se on päätähtenä tai enemmän näytöllä, on tosi hyviä. Ja mulla on semmonen fiilis, että Pikkumyyllä on sitä tavallaan karismaa, että se ottaa monesti tilanteen haltuun ja jopa vähän varastaa shown muilta hahmoilta. Mutta ehdottomasti Pikkumyy parhaita hahmoja, ja aina kun Pikkumyy on oikeastaan ruudulla, niin tietää, että kohtaus on yleensä hyvä. No mä en nyt tiedä, tässä on nyt aika monta eläintä tungettu samaan, että en tiedä mitä tässä sitten pitäisi lähteä ränkkäämään. Varmaan sitten koko eläinkatras. Ja mun mielestä tämän sarjan valittiin aika hyvin noin. Mä tykkään noista tiikereistä, niillä on hauskoja juttuja, ja toi käärme on siinä kohtauksessa, kun se jahtaa muun peikkoja ja niiskuneitiä, niin mukava, mutta tuolla sarvikuonolla ei ole ihan hirveästi mitään tekemistä, eikä oikeastaan noilla apinoillakaan. Mä laitan ne D-he, mutta se johtuu yksinkertaisesti siitä, että niitä ei kuitenkaan nähdä niin paljon niissä 3 jaksossa, missä ne on. Jos pelkästään tiikerit pitäisi ränkätä, niin varmasti menisi vähän korkeammalle, mutta toi kokonaisuus on tossa D-ssä. No sitten hattivatit. Hattivatit on tosi tunnelmallisia niissä Hattivattien saarijaksoissa, mutta sen jälkeen mun mielestä ne ei pelaa tarpeeksi isoa roolia missään kohdassa, että niitä voisi laittaa hirveän korkealle. Sanoisin, että D on oikea paikka. Mä tykkään Hattivateista niinku ideana, ja niilläkin on hyvää tämmöistä backstorya muissa teoksissa, mutta mä laitan ne kuitenkin tuohon eläinten päälle, koska ne pelaa roolia muutamassa jaksossa enemmän, vaikkakaan ei kovin suurta sellaista. No sitten tulee tää Pikkumyy äiti, ja nyt kun mä katon näitä hahmoja, mitä täältä on tulossa, niin tähän lasketaan sit ilmeisesti myös muistelmista hänen esiintymisensä, koska tässä Muu Veikko rakentaa talon jaksossa ei ole kyllä oikein mitään ihmeellistä, ei ole paljon mitään tekemistä. Mut Muun papan muistelmissa kyllä tykkään. Toki tulee aika myöhään vasta mukaan, että siinä toisen muistelmajakson, sanoisinko puolivälissä suurin piirtein, että se ehdottomasti hitusen laskee hänen pisteitään, ja yleisesti mun mielestä muistelmahahmot ei ole ihan hirveän hauskaa kyllä muistettavia. Tää on nyt paha, kun mulla ei oo tuolla F:ssä vielä. Mä laitan sen nyt tohon D vikaksi ja katon, jos se siitä vielä laskee. Toi on ihan maksimi, mihin se mulla pääsee, mutta mä annan se olla nyt tossa. No sitten Haisuli. Yksi omia lemppareita. Haisulilla on monenlaisia tavallaan rooleja, mitä se pelaa tässä sarjassa. Välillä se on semmonen kiusan tekijä, välillä se pilailee toisten kustannuksella, ja sitten toisinaan se on jopa tämmönen tosi pahaenteinen, että lukitsee niin kivenkoloa ja jättää se sinne, tai yrittää saada Viljonkan lapset putoamaan rotkoon. Silloin kun Haisuli on just se kiusan tekijä tai tämmönen niinku pahan tahtoinen, niin mä en oikein siitä niin silloin välitä. Se on parhaimmillaan silloin, kun se pelleilee ja tavallaan yrittää saada kuitenkin sitä hauskaa fiilistä aikaa sillä, että se tekee kolttosia. Millainen se on esimerkiksi Muun pappa kaipaa vaihtelua jaksossa sekä sitten Timantti-jaksossa. Mä halusin laittaa Haisulin Ahan ihan niinku periaatesyistä, mutta mä laitan sen nyt Mörön eteen. Viljonkka. Viljonkka on nyt taas semmonen hahmo, että sitä on aina sitä vihannut ihan vaan siitä periaatesyistä, että se ei noudata sellaista ihmismallia, mistä mä oikeastaan ihan hirveästi tykkäisin. Ja mun mielestä Viljonkan rooli on muutenkin olla vähän sellainen ärsyttävä hahmo. Mutta ei Viljonkka kuitenkaan semmonen täysin sietämätön ole, ja sillä on myös hauskoja juttuja paljon. Ja paranee mun mielestä sarjan myötä, että siinä Tiukkanaapuri-jaksossa, missä on ensiesiintyminen, niin siinä hyvinkin raivostuttava, mutta sen jälkeen kyllä performanssi niin sanotusti paranee. Mulla on nyt hirveä ongelma, kun mulla ei mitään vielä tuolla E:ssä ja F:ssä, mutta ei Viljonkka sinne kyllä. Mä laitan Viljonkan tohon Myyn äidin eteen toistaiseksi.
No sitten Sosuli, ja nyt on todettava, että Sosuli ei pelaa minkäännäköistä roolia koko sarjassa. Näkyy yhdessä jaksossa, ei sano mitään. Ihan vaan sillä perusteella F-tieriin suoraan. No, Majakan vartija. Se backstory on mun mielestä hyvin mielenkiintoinen, mikä siinä Majakka-jaksossa tulee, ja Majakka-jaksot on yksi mun lemppareista. Tykkään kyllä Majakan vartijan tavallaan siitä asenteesta, mikä silloin aluksi siihen porukkaan, ja sitten kun asiat ratkee, niin saadaan homma luistamaan, mutta ei mä kyllä sitä C-hen ehkä voi laittaa. Voinpas. Se menee Ninnin taakse. Se on hauska hahmo ja sillä on hyvä tarina. Reippailija Hemuli. Mä kyllä tykkään siis niitä hahmoja, mitä ei olettaisi tulevan takaisin vielä ihan sarjan lopussa, ensimmäisen tuotantokauden lopussa. Mutta just tässä Talven vieraita jaksossa, niin tosi hauska hahmo mun mielestä ja tuo paljon pöydälle siihen jaksoon. Ja ilman oikeastaan Reippailija Hemulia se jakso olisi varmaankin aika tylsä. Mielestäni hyvin samanlainen hahmo kuin Launo, mutta ihan vaan sen takia, että tekee vielä paluun ja on myös hauska siinä suuri lentokilpailujaksossa, niin laitan kyllä Launo yläpuolelle. Ja laitanko jopa Tuutikin yläpuolelle, koska Tuutikilla on kuitenkin vähän enemmän esiintymisiä, mutta kuten mä sanoin, niin Tuutikki on vähän pettymys tässä sarjassa siinä, että kirjoissa se on paljon parempi. Ja mä laitan Reippailija Hemulin CT:n sillä perusteella. Muumimamma. Yksi omia lempparihahmoja. Mun mielestä aina ollut semmonen tosi ihana hahmo silleen, että se on melkein aina paikalla ja mamma osaa heittää semmosia yllättävän hauskojakin laineja, mitä ei ehkä olettaisi tulevan just mamman suusta. Ja melkein parhaita niinku kemioita, mitä hahmoilla on just niinku Muumimamma ja hahmon X välillä. Yksi lempparijaksoista Salainen ruokalaji, missä mamma nimenomaan Nuuskamuikkusen kanssa matkustaa, niin se on nimenomaan se kahden hahmon kemia, joka sitä vie. Ja mun mielestä Muumimamma on tosi hyvä hahmo, vaikkakin mamma monesti kyllä pelaa sitä selvää sivuhahmon roolia, että se on siellä keittiössä ja keittää ruokaa ja muuta. Tekee ne Muumitalon tärkeät askareet, mutta siitä huolimatta niin laitan kyllä A-tieriin Muumipapa alapuolelle. Sitten tämä, mikä sitten nimi edes oli? Pitää tarkistaa Googlesta, jotenkin unohtuu. Aivan Surku, joo niinhän se oli. Joku lyhyt ja ytimekäs se oli. Mun mielestä Surku ei tuo mitään kyseiseen jaksoon, missä esiintyy. En muista nyt miten, onko kirjoissa varmaankin, en muista miten se on siihen kirjoitettu, mutta mietin, että onko se F, jotain sanottavaa sillä kuitenkin on, mutta nyt kun mä mietin, että millainen se on siinä jaksossa, niin ei se oikeasti tuo mitään pöydälle, että Reippailija Hemuli sen siinä lopussa pelastaa. Mä en jotenkin oikein piittaa siitä, että se haluaa olla susien kanssa. On se parempi ehdottomasti kuin Sosuli. Ja mä laitan sen nyt tuohon F:n huippuun. Mietin vielä E:tä, mutta pitää katsoa millaisia muita hahmoja tuolta on vielä tulossa. Sitten Muumipeikko, eli sarjan numero 1 päähenkilö, joka esiintyy kaikissa jaksoissa, kuten myös Pikkumyy, jonka unohdin mainita tossa. Muumipeikko on hyvä päähenkilö sikäli, että semmonen aika neutraali. Paljon hyviä arkkeja ja semmoista yleisestikin hahmonrakennusta siinä hänen suhteessa Nuuskamuikkuseen. Oli se sitten kaverisuhde tai jotain muuta. Joskin välillä vähän jopa ärsyttävää, että Muumipeikko on lähdössä leikkiin muiden kanssa, mutta jos Muikkunen ei tuu, niin Muumipeikkokaan ei haluaisi tulla. Kyllä mä tykkään Muumipeikosta just semmosena solidina, mutta mun mielestä Muumipeikko ei yleensä mitenkään tavallaan vie sitä tarinaa silleen. Ei oo se päätähti, vaikka onkin päähenkilö. Se on ehkä se, miten mä tän asian selittäisin. Vois mennä A:han, mutta mä en kuitenkaan ikinä piitannut Muumipeikosta samalla lailla kuin vaikka Papasta, Mammasta ja Pikkumyystä, niin mä laitan sen nyt tohon B:n huippuun ja katsotaan sitten vielä myöhemmin. No sitten taiteilija Umbra. Taaskin näitä yhden jakson hahmoja. Mielestäni kyllä aika silleen hauska hahmo siinä jaksossa, vaikka ei oo mikään omia lempijaksoja yleisesti. Sanoisin, että tuo paljon enemmän jaksoonsa kuin toi Surku tuo. Ja laittaisin nyt tähän E-tieriin. Kuitenkin semmonen hahmo, että harvempi sitä edes niinku muistais. No sitten Hemuli. Ja Hemuli on mun mielestä hirveän vaikea ränkätä, koska Hemuli on mun mielestä aina ollut hauska hahmo, mutta mitä nyt on kattonut Muumeja vähän vanhemmalla iällä, niin on tajunnut sen, että se tekee aina jotain typerää ja sitä saa hävetä. Sitten sen jälkeen se vapauttaa lihansyöjä kasvit ja
varastaa ilmapuntarit ja muut, ja se tuntuu vain, että Hemuli aina joutuu ongelmiin, ja taikurin kanssa haluaa läpi jonkun vois mitä vaan toivoa, ja myöhemmin sitten kokonainen toivomus menee siihen, että Hemulin puutarha saadaan takaisin kukoistukseen, mutta mä kyllä tykkään silti. Paljon hauskoja juttuja Hemulilta löytyy, ja silloin mä tykkään siitä sen kasvien keruu tavallaan storylineista, mikä menee koko sarjan ajan. Sillä pohjalla mä laitan kyllä Hemulin B-tieriin, ja varmaankin Haisulin yläpuolelle, koska kuitenkin pelaa isompaa roolia yleisesti koko sarjassa. No niin, Postilioni, jopa sanoisin omalla osalla unohdettava sivuhahmo. Ei tule ensimmäisenä mieleen, kun alkaa miettiä näitä sivuhenkilöitä. Mutta joitain hauskoja juttuja pikkumyytä jahtailee, ja Hemulin kanssa siinä ilotulitusjaksoissa on hyvää dialogia, mutta laittaisin ehkä D:n pohjalle tai sitten E:n huippuun, mutta sen verran kuitenkin on noita esiintymisiä, niin sillä pohjalla menee kyllä tuo Umbra edelle, niin laitetaan se tänne D:n pohjalle nyt. No niin, poliisimestari. Siinä on taas semmonen huomattavasti muistettavampi sivuhahmo, vaikka toki on enemmän esiintymisiäkin. Ja heti ensi tuntemuksilla laittaisin tänne C-hen. Poliisimestarilla on paljon hyviä laineja ja hyvää tämmöistä, sanoisinko, dialogia justiinsa. Tuo Mymmelille myös jotain roolia, kun tuntuu, että Mymmelille ei sitä paljon muuten oo. Ja tuntuu, että ne esiintymiset, mitä poliisimestari tekee, niin ne on aika hyviä ja vahvoja. Että siellä on vähemmän näitä huonoja esiintymisiä. Mun mielestä olisi ollut kiva saada Yle Dubilla se Merirosvo-jakso, koska siinä olisi ollut poliisimestarilla paljon tekemistä, mutta silleen tekis mieli jopa laittaa tänne B:n pohjalle. Ei kuitenkaan yhtä hyvä hahmo ole kuin Nipsu, mutta parempi se on kyllä kuin reippailija Hemuli. Mä laitan se tänne B:n pohjalle. Kyllä mä tykkään poliisimestarista, vaikka sais mun puolesta olla vähän enemmänkin tekemistä. No niin, sitten Nuuska Muikkunen, ja tää on nyt toinen niistä hahmoista, jotka kuuluu mun mielestä S-tieriin, josta ei oo varmaan oikeastaan edes niin kuin keskustelua yleisesti muumi-kommunityssä. Nuuska Muikkunen on sarjan parhaita hahmoja. Se miten tavallaan syvällinen hahmo se on, kuinka paljon diippejä asioita sieltä löytyy, sen kaikki kemiat, varsinkin Muumipeikon kanssa, se miksi se lähtee etelään, ja tää on muutenkin tämmönen jatkuva teema siitä, se, että Nuuska Muikkunen aina lähtee etelään, ja häntä sit jäädään kaipaamaan. Myös se niin kun, tavallaan itsenäinen luonne, mikä Nuuska Muikkusella on, niin on semmonen kiehtova, ja todella viisas hahmo, ja erityisesti tykkää niin Muikkusen ja Muumipapan tämmöisestä kemiasta, koska pappa tuntuu selvästi tiedostavan sen, että Nuuska Muikkunen on todella fiksu jätkä, ja sen takia se kyselee siltä paljon mielipiteitä ja muuta, niin ihan ehdottomasti parhaita, ja lähinnä mietin, että onko se parempi kuin Myy, koska Pikkumyy on ehkä itselle ollut aina vähän ylempänä, koska Pikkumyyllä on sitä, niin kun, se on todella hauska hahmo. Ja sen takia sitä mä arvostan niin paljon, että mä laitan Nuuska Muikkusen tuohon alle, mutta toi vois oikeastaan mennä kumminpäin vaan. Sitten Alisa. Kokonaan japanilaisten keksimä hahmo, joka on kyllä tosi hyvä lisäys tähän sarjaan. Mulle selvää, että vähintään C ja mietin jopa B:tä. Kuitenkin sit loppupeleissä Alisa ei ehkä ihan... Se on hyvä tämmönen välikäsi noidan ja muumien ja muiden välillä. Vähän semmonen, tuntuu välillä jopa semmoiselta tavallaan pelinappulilta, mutta se kuitenkin on tärkeä osa tätä tarinaa ja se vie tätä storya eteenpäin moneltakin osalta. Yritän ehdottomasti kyllä parempi kuin reippaileva Hemuli. Mihin mä nyt Alisan laitan? Sanoisin jopa, että aika samalla tasolla kuin poliisimestari. Mutta mä ehkä sanoisin, että poliisimestarilla on kuitenkin enemmän tämmöisiä omia hetkiä, missä se säväyttää verrattuna Alisaan. Et Alisa ehkä on parempi tämmöisessä yleisesti tarinan etenemisessä sitten, mutta mä laitan sen nyt tohon. Toi ei ole todellakaan huono paikka. Mä oon aina tykännyt Alisasta. Niin, sitten Tiuhti ja Viuhti. Siinä on kaksi hahmoa, jotka teki comebackin vielä ensi-esiintymistensä jälkeen, mutta varsinaisesti ihanassa lahjassa ei kyllä mun mielestä kumpikaan oikein säväyttänyt, eikä kyllä niissä 3 jaksossa, missä aluksi esiintyivät.
Musta tuntuu, että vähän semmosia hahmoja, että niitä oppii varsinkin vanhemmalla iällä kyllä jopa, ei nyt voi sanoa ehkä vihaamaan, mutta ne kyllä tavallaan ärsyttää, kun alkaa miettiä sitä ideaa, että ne varasti eka rubiinin möröltä ja sitten ne tuli muumeille hakea suojelemista, vaikka ne oli ne varkaat tässä tapauksessa. Yleisesti vähän semmoiset itsekkäät hahmot niin sit kuitenkin on, ja jos joku mua ärsyttää, niin se että he varastaa muumimamman käsilaukun ja sitten kun ne itse palauttaa varastetun omaisuuden, niin sitten pidetään hirveät juhlat ja ne on ihan juhlien ytimessä siinä, niin se on aina jotenkin ärsyttänyt. Mä kyllä haluan laittaa ne tänne E:hen, mutta mä kuitenkin laitan sen ne ton Umbra yläpuolelle, kun ne kuitenkin tekee vähän enemmän yleisesti. Niin. Mutta en tykkää oikeastaan, että Juhti ja Viuhti on myös semmosia hahmoja, että kirjoissa huomattavasti parempia. Ja niillä on myös syvällisempi tarina niin kuin niiden hahmojen taustalla, ja se on myös tärkeä osa niitä. Niisku on kyllä yksi ehkä mielenkiintoisimmista hahmoista koko sarjassa, että oikeastaan ihan alusta loppuun asti suurin tämmönen story-arkki on tää Niisku ilma-aluksen rakentuminen, kuinka se on kerran valmistuu ja sitten Haisuli ja Muuveli menee räjäyttää sen verstaan ja sitten Niiskun pitää päästä siitä yli ja rakentaa uusi, parempi ilma-alus ja sitten kun se lopulta lentää, niin se on todella tyydyttävää. Yleisesti Niisku kirjoista paljon parempi hahmo. Kirjoissa ei ollut edes mitään ilma-aluksia tai mitään vastaavaa. Niin todella vahva parannus sieltä. Mutta yleisesti Niisku ehkä on monesti vähän semmonen ärsyttävä, osaa olla hyvin itsekäs ja semmonen, sanoisinko, että tyly muita hahmoja kohtaan, mutta kyllä mä kuitenkin tykkään, mutta jotenkin ei tee mieli laittaa Niiskuu B-hen, vaikka se ilma-alusarkki itsessään menisi helposti tänne ylös, mutta jotenkin Niisku ei kuitenkaan ikinä säväyttänyt mua. Tää on kuitenkin mun lista, niin mä laitan Niiskun tohon C:n huippuun, joka sekään ei oo mitenkään niinku surkea asema olla, sanoisin. Jenni-täti. Jenni-täti on yksi parhaita sivuhahmoja. Toki vaan yksi esiintyminen itse Muumilaakson tarinoissa, sitten toisella tuotantokaudella, toisessa sarjassa, miten haluaa sanoakaan, niin niitä on sitten vähän enemmän. Mutta mä kyllä tykkään Jenni-tädistä, tosi karismaattinen ja kun sillä on sitä fyrkkaa, niin se tuo aika paljon loppupeleissä tarinaa sitä. Ja se myös tukee Muumipapan niin kuin, storya aika hyvin. Mä kyllä tykkään. Ja myös tykkään jokseenkin Jenni-tädin roolista, varsinkin sitten siellä toisella tuotantokaudella. Niin kyllä mä sanoisin, että tänne Reippailija-Hemulin tasolle sen on mentävää. En tiedä. Reippailija-Hemuli on enemmän semmonen suora huumorihahmo, kun Jenni-täti on ehkä vähän enemmän semmonen vahingossa koominen hahmo. Mä laitan Reippailija-Hemuli alapuolelle. Mutta toistaiseksi käytännössä toisiksi paras tällainen todella harvoin esiintymisiä tekevä hahmo. No niin, Tuhto. Tuhto on mun mielestä kans mielenkiintoinen. Mä tykkään sen kemiasta tuon Majakan vartijan kanssa. Ja mä sanoisin, että on itse asiassa aika samantasoiset hahmotkin. Että Majakan vartija on ehkä enemmän tommonen mystinen hahmo, kun taas Tuhto on sit semmonen mun mielestä kiva semmonen sympaattinen hahmo, joka on sit enemmän äänessä näistä kahdesta niissä majakkajaksoissa. Ja siinä mietin, että kumpi on niinku oikeastaan parempi hahmo. Mä ehkä sanoisin, että Majakan vartija ihan vaan sen niin kuin syvyyden kanssa, mikä siinä hahmossa on, niin vie nyt tässä voiton, mutta Tuhto on oikein hyvä. Niiskuneiti, ja tää on nyt vaikea ränkätä, koska Niiskuneidillä on muutamia semmosia kohtia, missä se oikein pääsee loistamaan, ja mun mielestä erityisen erinomainen niin kuin ääninäyttelijävalinta on kyllä tehty Suomessa. Yleisesti Niiskuneiti oli kyllä lapsena se hahmo, josta en tykännyt, ja Niiskuneiti osaa ehdottomasti olla todella ärsyttävä. Ehkä siis nyt vähän vanhempana on oppinut tykkäämään sit kuitenkin. Ja justiinsa esimerkiksi tässä jaksossa, mikä tässä kuvassakin on, eli Niiskuneidin muistinmenetysjaksossa, niin mun mielestä todella hauska siinä. Vaikka no, tässä jaksossa oikeastaan ei se ole Niiskuneitia, vaan se pelaa käytännössä ihan toista hahmoa, Muumilaakson prinsessaa tai jotain. Mietin, että on kyllä niinku heikoin tästä pääkatraasta, mikä muumeissa on, mutta kyllä mä sitten kuitenkin, kyllä mun on laitettava Niiskuneiti varmaan C-he. Ei se ihan kuitenkaan tonne D-hen mulla mene. Mä laitan sen tonne C:n pohjalle nyt. Se jotenkin
Niiskuneidis on kuitenkin se, että se osaa olla niin ärsyttävä monissa jaksoissa, mutta toisaalta sen tarkoitus onkin pelata ehkä vähän semmoista, mutta kyllä on oppinut silleen nauttimaan varsinkin joistain tietyistä kohdista. No sitten tää tahmatassu, ja mä en kyllä välitä tästä yhtään. Tää on niinku tämmönen keppostelija, mutta huonompi kuin haisuli. Mun mielestä ehdottomasti F-tieriin, koska jakso missä esiintyy on ärsyttävä, mutta parempi kuin surku ihan vaan sen takia, että se on tylsä. No sitten Fredriksson, ja Fredriksson on muistelma niinku hahmoista näistä Mumipapan kavereista. Ehkä se kaikista mielenkiintoisin. Ja siltä pohjalta laittaisin varmaan tänne D-hen ton Myyn äidin kanssa. Se vaan, että Fredrikssonilta mun mielestä puuttuu se, että ei tullut tekee uutta esiintymistä, vaikka periaatteessa virallisesti tuota Myyn äidinkään esiintymistä ei niinku steitata. Aina ihmetellyt, miksei pappa huomioi asiaa enemmän. Niin laitan ne tohon vierekkäin, ja Myyn äiti saa sillä oljenkorren, että tuli vielä takaisin, niin kuin Fredrikssonin olisi mun mielestä pitänyt tulla. Noita, ja nyt tää saattaa olla wild take, mutta mun mielestä Noita tai Clarissa, niin kuin se oikea nimi on, niin kuuluu A-tieriin, koska ihan loistava, paras lisäys, mitä japanilaiset teki tähän sarjaan alkuperäisistä teoksista. Ja mun mielestä Noita on aina ollut sekä hauska hahmo, että se on myös tuonut tosi paljon tarinalle lisää potkua. Se on tosi tärkeä osa Niiskun arkkia. Se on tosi tärkeä, no sillä on ihan kokonaan oma arkki siinä, että se eka vihaa muumeja, mutta sitten se oppii vähän edes respektaamaan niitä. Ja justiinsa, mä oon aina tykännyt Noidasta tosi paljon. Se ei oo ikinä niin kuin ollut mun mielestä ärsyttävä hahmo, vaikka sillä olisi kyllä potentiaalia olla ärsyttävä joidenkin mielestä, varsinkin jos tykkää hirveästi Alisasta ja Muumipeikosta ja näistä. Et se oli kuitenkin semmonen tavallaan riesanien kaverisuhteessa, mutta mä oon vaan jotenkin aina tykännyt siitä, mitä se tuo tähän tarinaan, ja se on mun mielestä tosi hauska. Sillä on hyviä tämmösiä ihan one-linereita ja tämmöistä dialogia eri hahmojen kanssa, niin ihan omia lemppareita ehdottomasti. Itse asiassa nyt kun mietin asiaa tarkemmin, niin siirretään se vielä tuohon Mumimamman päälle. Sitten Hosuli. Mun mielestä hyvin unohdettava hahmo tavallaan Mumipapan muistelmista. Jos se ei olisi niin lyhyt pätkä, jossa on niin vähän hahmoa ylipäänsä ruudulla, niin helposti voisi unohtaa, että Hosuli edes on siellä. Käytännössä Nipsu, jolla on vielä Nipsuakin vähemmän ruutuaikaa ja tekemistä ja sanottavaa, niin menee kyllä ehdottomasti tänne E-hen. Kuitenkin silleen tavallaan enemmän tykättävää kuin kaikki mitä on tuolla F-tierissä. Mietin, että se on kuitenkin tykättävämpi kuin Tiuhti ja Viuhti, niin mä laitan sen nyt tohon E-hen. Mä sanon, että ihan vaan sen takia, että toi Postilioni on tässä edellä, kun se kuitenkin sillä on enemmän esiintymisiä ympäri eri jaksojen ja tälleen. Se on ehkä tavallaan onnistuneemmin tuotu tähän sarjaan kuin Hosuli. Mutta Hosuli on loppupeleissä, se ei ehkä ole luotukaan semmoiseksi hahmoksi, no varsinkaan tähän sarjaan toki kirjoihin alun perin, että sitä pitäisi välttämättä nyt muistaa ja hehkuttaa niin paljon. Sitten Drontti Edward, ja Drontti on sikäli mielenkiintoinen, että mä oon kuitenkin lukenut kirjoja sen verran, että Drontti on kyllä hyvin erilainen tässä sarjassa kuin mitä se on kirjoissa se puhuu, ja se ei ole ihan niin valtavan kokoinen mitä Drontti on, vaikka Drontti kyllä vaihtaa kokoakin jaksoja aikana monta kertaa, mutta jotenkin just tulee Edwardista melkein mieleen toi just joku Godzilla, se voisi olla ihan jossain muussa leffassa Godzilla vastaa Edward tai jotain vastaavaa. Mut tavallaan sillä vaan, että se on hiljaa ja on tommonen jätti, no mikä se nyt onkaan, lohikäärme, niin se loppupeleissä tuo yllättävän paljon tämmöstä hyvää screen presenceä, ja se on myös sitten myöhemmin tulee takaisin lohikäärmeen kyyneleitä jaksossa, niin siinäkin se on aika mukava. Niin mä kyllä laitan sen tänne D-he. Ei se kuitenkaan, se on se kun se ei puhu, niin sille ei tavallaan saa sitä syvyyttä siihen hahmoon, mutta mä laitan sen nyt Postilioni eteen kuitenkin. Tommonen lohikäärmet on aina kivoja, eiks niin? Esi-isät, näillä ei nyt oikeastaan taas ole mitään tekemistä minkään kanssa. Tavallaan jos tähän laskis ne esiintymiset sieltä aikakonejaksosta, niin ehkä sit jotain, mutta mielestäni yleisestikin se on pakko olla F-tier, kun jos tää kyseinen hahmo otetaan vaikka nyt tästä käsittelyyn, niin silloin 2 sekuntia ruutuaikaa keskitalven koko jaksossa, niin
eipä se nyt ihan hirveän korkealle voi mennä, mutta tykkään kyllä silleen yleisesti ainakin kirjoissa jotain statementteja näistä esi-isistä, niin siellä kyllä paljon mielenkiintoisempi hahmo, mutta ei se tähän ruudulle ole oikein välittynyt silleen. No sitten Emma. Emma on mun mielestä taas nyt hyvä esimerkki semmoista hauskasta sivuhahmosta, jolla on kuitenkin nyt 3 jaksossa esiintyminen, että sikäli voittaa monet näistä muista sivuhahmoista, joskin ne on 3 perättäistä jaksoa. Näistä kuuluu tänne Jenni Tädin ja Reippailija Hemulin kanssa, mutta sanoisin, että paras näistä 3. Mä oon aina tykännyt niin kuin Emmasta, se on hauska hahmo, kun se äksyilee muumeille ja parkuu siitä, miten teatterissa pitää käyttäytyä, mutta sitten kuitenkin no sitä mä oon aina ihmetellyt, miksi se vihaa Viljaanaa tässä sarjassa, kun ei se japaniksi pitää semmoista vihaa. Toki kirjoissa kyllä siinä on jotain känkkäränkkää ton Viljaanan kanssa, mutta se ottaa ne puistosta pelastetut lapset sitten näyttelijäopetukseen, niin mun mielestä aika mukava hahmo yleisesti. Sitten Juksu. Juksulla on vähän sama ongelma kuin Hosulilla, että sillä ei oikein ole mitään tekemistä tai sanottavaa muistelemissa, että ehkä vielä isompi harppaus alaspäin jopa siitä, minkä presenssin nuuskamoikkunen yleensä antaa, niin just Juksulla, kun miten vertais Nipsuun ja Hosuliin, mutta kuitenkin se, mitä Juksu sitten sanoo, niin se on ehkä vähän niin kuin painokkaampaa kuin mitä toi Hosulin sanomiset on. Juksulla on oikeastaan semmoinen oma kultti rakentunut sen ympärille syystä tai toisesta. Siihen syitä en tiedä, eikä oikeastaan ihan hirveästi kiinnostakaan. Parempi kuin Hosuli, mutta ei kuitenkaan hyvä hahmo sikäli, että ei oikeastaan pelaa ihan hirveästi minkäännäköistä roolia. Mutta mielenkiintoinen hahmo varsinkin kirjoissa. Titiu, siinä on hahmo, jota mä vihasin lapsena, kun se kälättää ja Muikkunen haluaa olla rauhassa ja Titiu tulee häiritsee sitä, mutta tää on nyt kyllä vaikea, koska kyseessä on taas yhden jakson verran näytöllä oleva hahmo oikeastaan yhden kohtauksen verran. Mut silti aika hyvä niin kuin presenssi sen aikaa mitä on. Umbra on koko jakson tavallaan silloin tällöin näytillä, mutta mun mielestä Titiu on silti parempi. Mä en voi laittaa sitä Tiuhdia Viuhdia yläpuolelle. Tiuhdilla ja Viuhdilla on niin paljon enemmän tekemistä sarjan kanssa kuin Titiulla, mutta se Titiu on näin alhaalla, niin se yleisesti varmaan vaan johtuu siitä, että sitä ei kuitenkaan nähdä ihan tarpeeksi. Et kyllä mä niinku on oppinut tykkää siitä hahmona, että voi olla, että jos se olisi vähän pidempään siinä jaksossa tai vaikka Muikkusen mukana kävelemässä jossain, niin se voisi olla tuo D-ssä, mutta se on tossa nyt hyvä. Mymmeli. Mä oon kuullut Mymmelistä paljon hyvää ja paljon huonoa monien eri ihmisten suista ja mä oon itse sitä kastia, jonka mielestä Mymmeli on tosi iso pettymys tässä sarjassa, koska kirjoissa se on semmonen tavallaan mukava. Sitten tulee semmonen viba, että se ei oikein niinku välitä mistään isommin, että se on semmonen tosi rento, chilli, tämmönen nuori nainen, joka niinku huolehtii omista asioistaan. Eikä justiinsa, se ei viitti välittää maailman menoista turhia, mutta tässä sarjassa se on jotenkin vaan semmonen, tuntuu melkein välillä äksyltä ja silleen sen kemia myyn kanssa ei ole mun mielestä mitenkään ihmeellinen. Mä kyllä sanoisin, että niin kuitenkin Mymmelillä on aika paljon esiintymisiä, niin näistä niin suht paljon esiintyvistä hahmoista kyllä heikoin varmaan koko sarjassa. Heikompi kuin Viljonkka omasta mielestä. Tää voi nyt suututtaa jonkun, mutta ihan vaan sen takia, että niitä esiintymisiä kuitenkin on ja on siellä niin vähän joitain parempiakin kohtauksia, niin se on varmaan oltava täällä D:n pohjalla. Mä mietin, että onko se Postilionilla ei ottaa sit niinku niitä huonoja hetkiä, toisin kuin Mymmelillä mun mielestä on paljonkin huonoja hetkiä, niin jopa laittaisin Postilionin alapuolelle. Mä mietin kyllä, mä laitan E:hen. Ja se johtuu ihan vaan siitä, että mun mielestä se niinku pudotus Mymmelin tavallaan laadussa, se miten se on kirjoitettu tähän sarjaan, on niin suuri harppaus siitä kirjoista, että se on ihan sillä pohjalla. Se voisi olla tuossa D-perässä, mutta eipä sillä nyt ole niin merkitystä, missä nää nyt tässä on. Et kuitenkin Postilio on niin huonompi, mutta parempi kuin Juksu ihan vaan sen isomman otannan takia. No, tässä on nyt samassa sitten toi Primadonna ja sen Ratsu. Mä en nyt tiedä miten mä nyt tän teen, koska aika itse asiassa samantasoisia hahmoja. Et Primadonna on oikeastaan tarkoituksella tehty semmoiseksi ärsyttäväksi hahmoksi. Mutta kuitenkin mä tavallaan tykkään siitä vastakkainasettelusta, mikä siitä muodostuu Primadonnalla ja oikeastaan kaikilla naisilla tossa jaksossa ja sitten miehillä siinä jaksossa. Et vaikka Primadonna on ärsyttävä, niin mun mielestä se onnistuu siinä, mitä varten se on ruotu siihen jaksoon, niin lapsena oisin ehdottomasti laittanut se alemmaksi, mutta mä luulen, että Primadonna menee nyt tänne D-he.
Se menee tohon Postilionin taakke. Et Dn viimeiseksi. Mun mielestä se kuitenkin siinä jaksossa onnistuu aika hyvin siinä mitä se haluaa tehdä. Ja toi Ratsu on mun mielestä ollut aina ihan tämmönen just, sanotaan nyt OK-hahmo. Et ei se oikein tuo mitään tohon pöydälle, mut se on niinku hyvin siedettävä hahmo, sanotaan näin. Niin jos mä nyt ränkkään näitä tämmösenä yhteispakkauksena, niin ne on nyt tossa. Sitten taikuri. Monet tykkää taikurista tosi paljon ja sillä on kyllä muistettavia kohtauksia. Että aina kun taikuri on paikalla, niin se on aina hyvästä syystä. Tuli ekana mieleen tää C-tieri. Taikuri ei oo silleen hauska hahmo, vaan se on nimenomaan semmonen, aina kun se tekee sen esiintymisen, niin se on niinku silloin iso merkitys tavallaan. Ja tosi muistettava sivuhahmo. Tai ehkä just sillä, kun ei oo semmoista hauskaa dialogia. Yleinen viba. Jotenkin taikuri ei sit kuitenkaan. Ehkä mä haen niin paljon sitä komiikkaa tästä sarjasta, että taikuri ei ole niin vahvoilla. Mä laitan sen tonne C:n pohjalle, että se on niskuneidin alapuolella. Et muistettava, jokseenkin sanoisin, että tärkeä, mutta ja myös pelastaa pikkumyyn ainakin kerran ja on muutenkin pelastaa Hemulin sydän suruilta ja muilta tämmösiltä. Et silleen tärkeä hahmo, mutta ei jotenkin itseä kuitenkaan säväyttänyt ikinä niin paljon, että pääsis ton ylemmäs. Liliana. No siinä on taas sivuhahmo, joka on 2 jaksossa peräkkäin. Emma on heikompi puoli. No tässä on nyt mun mielestä esimerkki suht unohdettavasta hahmosta. Mut kuitenkin siellä on silleen vähän parempaa dialogia kuin monilla muilla sivuhahmoilla. Mä sanoisin, että se kuuluu tänne Umbra ja Titiuun kanssa samoille. Huomattavasti enemmän ruutuaikaa kuin kummallakin väittäisin. Ainakin enemmän kuin Titiulla. Niin, mutta jotenkin sit kuitenkaan, kun Viljana ei nyt tässä sarjassa, se ei pelaa oikeastaan minkäännäköistä roolia. Että se tuntuu vaan semmoiselta turhalta sivuhahmolta Niiskuneidin ja muun PK-omalle seikkailulle tuolla juhannusjaksoissa, teatterijaksoissa, niin annetaan se olla tossa. Se on ihan, tuntuu mun mielestä järkevältä paikalta. No mikäs tää oli? Billy the Kid vissiin, jou. Mä en oo kattonut pitkään aikaa tätä jaksoa, missä tää hahmo on, ja mä en oikein muista tarkalleen millaista dialogia siellä oli, mutta mä muistelen, että tää oli yllättävän hyvä hahmo, ja just semmonen, että musta tuntuu, että yleisesti ihan hyviä sivuhahmoja löytyy tuolta Boken Nikistä niinku suhteessa siihen, miten se on muuten laadultaan. Ei kuitenkaan pääse tonne D-hen mun mielestä, mutta mä kyllä laittaisin sen melkein. Mä tykkään tästä jäbästä silleen, että tässä on semmoista asennetta. Joo, se menee tohon mymmelin yläpuolelle, että kyllä mä muistan tykänneeni tosta hahmosta, mutta mun on vaikea ränkkää hahmoja, jotka tekee yhden esiintymisen kauhean korkealle tässä. Niin sitten Muumipoppan nuoruuden kummitus. Ensimmäinen esiintyminen käytännössä on jo mustassa kreivitteressä, mutta kaikki muistaa tämän muistelmista. Aha, muistaa muistelmista. Niin tää on kyllä. Mun mielestä tätä olisi pitänyt enemmän puida läpi tätä hahmoa muistelmissa, kun se tulee säikäyttää papan kerran ja sitten se lähtee pois ja tulee säikäyttää Hosulin aterialla, mutta muuten ei oikeastaan tee mitään kuin kutoo tai virkkaa mitä lie. Niin vaikeasta on kyllä tätä Etä korkeammalle semmonen hahmo, millä toivois enemmän, mutta kuitenkin sit sen presence on kuitenkin hyvä niissä kohtauksissa, missä se on. Ja sit se tulee vielä takas. Periaatteessa tulee takas ennen sitä, kun se on niin kun se esitellään se hahmo paremmin muistelmissa, niin mä kyllä laitan sen tohon Juksu yläpuolelle. Et sillä on kuitenkin parempi niinku presence. Muhveli, ja siinä on nyt sitten taas semmonen hahmo, että vaikka on vaan yksi esiintyminen, niin on tosi vahvoilla mun mielestä. Varmaan ehkä parhaita hahmoja, millä on vain yksi esiintyminen, se on siis Launon kanssa parhaita sellaisia. Ja haluan laittaa kyllä tänne C-hen, koska jotenkin niin hauska hahmo. Tavallaan sitä kohtaan kokee jonkunlaista empatiaa, että se haluaisi vaan todistaa, että se polttoaine toimii, vaikka se räjäytti niiskun alukseen ja sitten sillä meni ties kuinka paljon 1,5 vuotta kasata se alus uudelleen, niin sikäli tämä on käytännössä rikollinen toveri päätti ottaa Haisulin mukaan rötöstelemään, mutta kyllä mä tykkään, hirveän hauska hahmo ja halusin laittaa se tohon Launon kanssa. Jotenkin Launo on kuitenkin silleen, se tavallaan luo sen jakson, missä se on mukana, ne tekee siitä mun mielestä hyvähkön jakson, niin
Mä laitan nyt Muhvelin tuohon alapuolelle, koska siinä jaksossa kuitenkin muutkin hahmot on tosi hyviä. Niin mä laitan Muhvelin tohon, ja sekin on tavallaan aika antelias paikka sille, mutta mä jotenkin tykkään vaan tuommoista komediahahmoista niin paljon, että se ansaitsi olla tossa. No tässä on nyt läjä sivuhahmoja, siinä on ja kaikkea haalari jäbää siinä on, ja huivi nainen, mikäli näitä on, nämä nimet on annettu, siellä on hattujäbää, mitä näitä on, mä en näin nimiä muista, mutta no mä en nyt oikein tiedä mihin nämä laittais. Mä tavallaan tykkään siitä, että ne on aina nämä samat tyypit, jotka siellä näkyy, että se on selvästi ne on näitä Muumilaakson asukkeja. Näistä harvalla on mitään sanottavaa koskaan, välillä jotkut puhuu. Ja koska tää on nyt iso kasa hahmoja, tää on nyt vähän vaikea ränkätä silleen. Se on varmaan oltava täällä eessä. Sanotaan näin, että mä tykkään näistä hahmoista, koska ne ei niinku tavallaan vaihtele, että ne on ne samat tyypit. Mut koska ne ei sinänsä kyllä tuokkaan mitään mihinkään, niin mä laitan ne mä laitan ne Titiuun alapuolelle. Se Titiuu sillä yhdellä kohtauksella se veti hyvät osakkeet itselleen, niin se saa... Toi on hyvä paikka. No niin, voimamies, jolla on myös joku nimi, se on joku Emeraldi tai joku tämmönen muistaakseni. Niin mä en tykkää yhtään voimamiehestä, mun mielestä Primadonna on parempia hahmoja ihan vaan sillä, mitä se tuo siihen jaksoon. Mä ärsyttää se, että voimamies on eka niin tiukka siitä, että se ei palvele Primadonnaa, ja sitten lopussa se päättää, että pitääkin palvella Primadonnaa. Se on ehkä se jakso huonoin juttu mun mielestä muutenkin. Ja mä kyllä oikeesti droppaisin voimamiehen ihan tänne. Sillä on kuitenkin jotain ihan hauskoja juttuja siinä jaksossa, niin mä en nyt sitä tonne F heitä, mutta se on en heikoimmassa mun mielestä paljon. Ehkä sen jakson huonoin hahmo mun mielestä. Voimamies voi olla unpopular teikki, mutta se on mun teikki. No sitten Piisamirotta, joka ei varsinaisesti edes ole Muumilaakson tarinoissa, mutta jos se otetaan nyt Pyrstötähdestä, niin mun mielestä aika hauska hahmo. Tuo aika paljon pöydälle ja sellaista hyvää dialogia. Tykkää siitä, kuinka se on niin varma, että kaikki kuolee ja kaikki menee murskaksi Pyrstötähdestä. Mut mä en ehkä kuitenkaan laittaa sitä tonne C-heihin. Jotenkin mulla on vaan semmonen... Mä lapsena en oikein välittänyt siitä, niin mun on ollut vaikea oppia välittämäänkin, vaikka sitten on kyllä hyviä meemejäkin löytyy. Ja yksi parhaista yksittäisistä laineista. Typerä nainen. No itse asiassa sillä ajatuksellahan sen vois laittaakin tohon Viljonkan viereen. Joo, mä teen niin, ja nyt kun mä katson tätä tilannetta, niin droppaan nuo eläimet tosta Viljonkan alapuolelle, se tuntuu fiksulta. Kun tuossa aiheessa oltiin, ja Hattivatit sai nyt jäädä tohon. Vikainen jäärouva. Jäärouva ei puhu. Silloin yksi esiintyminen yhdessä jaksossa ihan lopussa. Ainoa asia mitä se tekee on, tulee paikalle, ja jäädyttää hevosen, jäädyttää myyn, ja lähtee veks. Mutta silti presenssillä paljon parempi kuin F-hahmot, parempi kuin noin 3 hahmoa yhteensä. Noihin sivuhahmoihin on vähän vaikea vertaa, mutta se jakso tavallaan rakentaa jäärouvaa niin hyvin, että se menee noin yläpuolelle. Ja se menee tähän väliin. Tavallaan tuo jakso on rakennettu hyvin sen ympärille, että jäärouva tulee ja se on vaarallinen nainen, mutta kuitenkaan sillä ei ton ylemmäs riitä ihan sillä, että se jäädyttää myyn. Et se on mun mielestä kohtaus on ollut aina parempi niin kuin rakentaa myyn hahmoarkkia enemmän kuin todistaa jäärouvaa hyväksi hahmoksi. Mut siinä oli nyt kaikki hahmot. Nyt kun mä tätä katon, niin mun mielestä tää on aika hyvä. Ehkä ainoa mitä mä mietin, että ansaitseeko mörkö olla nipsu yläpuolella, mutta kyllä se varmaan kuitenkin ansaitsee olla ihan sen pohjalta, mitä sen hahmon takana on. Voi olla, että jos tätä alkaisi pohtia enemmän, niin täältä löytyisi jotain muutettavaa. Mutta mä oon tähän tyytyväinen näin, ja se saa nyt olla näin. Toivottavasti jaksoit katsoa loppuun asti, koska tää on aika pitkä video todennäköisesti. Mutta toivoisin kyllä näkeväni alhaalla teidän teikkejä, oliko tää mun lista ihan surkee, mitä olisitte tehnyt toisin, jotain isoja muutoksia, pieniä, voitte laittaa kokonaisia listoja, jos haluatte top 5 hahmoja, muuta perusteluja, ihan mitä vaan sinne kommentteihin. Meikä oli Moomin Remix ja nähdään tai kuunnellaan jonkinlaisen toisen videon tai musiikin parissa, se on moro!